Hei, te siellä. Just te. Rasittaako teitäkin diivat? Hei. No, et sä sit ihan diiva oo. Joo. Diivat on niin ärsyttäviä. Esim. Niin kuin Elizabeth. I hate that. Te sanoitte mun nimen. Joo. Just näin. Mitä asiaa? Ei mitään. Ei niin. Se ei todellakaan. Niinpä. Meillä ei ollut yhtään mitään asiaa, mutta menet sä nyt? Elisabeth on niin ärsyttävä. Niin. Tiedätkö mitä toimia, jos se diiva tulee sun eteen? Numero 1. Sanot sille, väisty. Numero 2. Älä missään nimessä alennu sille. Okei. Tämä video tässä. Moikka. Moikka. Moikka.